kalastustarvikeale. Tommosessa. Otitko minun nenän kuun? Emme huomannut. Se on 100 euroa. Haverin nimi oli ne. Joo, tästä sovit. Aha. No selvä se sitten. Ei tule mitään. Nyt tulee joku linja-autokin, katsotaan mikä se sitten on. Etteikö ole juuri Eskelinen, sehän sopii kuvaan. Ja me käännytään. Hei, toihan on nyt toi... Ei me tosta vielä käännytä. Tää oli se, mikä oli ennen rajavartiosta. Se on varmaan siellä vielä. Nyt siinä lukee Leinet. Onko siellä vielä rajavartiosta? Ahaa, sitä ei enää tuossa kerrota. Se on kumma, että siinä oli se uimahallin merkkiä. Niin. Huono se Seurujärvi jättää, mutta pitää me mainita sille, kun mennään kuuntiin. Tästäks me Laita se käännetään? kyltit sinne. Niin. Tuonne Saariselälle kuulemma laitettava. Tästä mennään työttömien kirkkarille. Lukeeko se missään? Joo, tossa se lukeekin. Selvä. Otetaan tää reitti, sitten tästä tulee työttömien kirkkarin informatsuuni. Kuka siinä auki on aika tulla? Ei tällä. Mobiilipuutyöt Ivalon seudun työttömien yhdistys. Siellä on heinäpuoleja. Siinä on varmaan tallit. Ai niin, se on toi pieni mökki. Tuolla on verhoilu ja puutu ja kukkala Oy. Täällähän on hyviä. Ja tämä auki vielä, se on aika aukasta vasta myöhemmin. Ivalon seudun työttömä. On siinä tuo yksi vaan. On siellä auto kuitenkin. Nyt mä pistän